Mulla oli pakko kutsua Juha Lind tänne, koska sarja kertoo itä-helsinkiläisistä ihmisistä, erilaisista tarinoista, tulokulmista, miten on lähtenyt menemään ja missä ollaan nyt. Juhan kanssa oli 91 tavattiin mun mielestä ekan kerran silmästä silmään, kun mut oli siirretty isä siirsi mut Roihuvuoren lukiosta Vartiokylään, missä oli rauhallisempia ihmisiä, niin kuin Juha esimerkiksi, sinne turvaan ja niin siellä yhtäkkiä oli tommonen jätkä vastassa ja heti kyllä synkkas, kipinöi ja synkkas, mutta tervetuloa Juha. Kiitos. Onko sulla mitään muistoa, kun sä näet muut ekan kerran? Niin, siis opiskelu yhdistää ja lukiossa oltiin, Vartiokylän lukiossa ja muistan, mä silleen himmeästi muistan, että nyt oli vuotta vanhempi jätkä, että 73, että itse mä oon 74 ja tavallaan oltiin sitä. Itse asiassa oli se Vartiokylän yläaste ja lukion silleen, sanotaan kriittisiä hetkiä, että mehän oltiin toiseksi viimeinen vuosikurssi, mikä sieltä ylioppilaaksi ikinä kirjoitti. Kyllä. Ja sitten vuotta nuoremmat oli viimeinen. Ja kyllä mä muistan, että sieltä tämä polku, että jos äkkiin laskee, niin kyllähän tästä rupeaa olemaan jo yli 30 vuotta, kun on tavattu ja meillähän on jäänyt vielä tämä vyyhti, niin kutsutaan vyyhdiksi, että me tavataan aina, onnistuttiin ylioppilaissa kirjoittaa, me tavataan aina lakkiaispäivänä, ollaan tavattu melkein joka vuosi nyt. Joo, meitä oli viiden ukon ryhmä. Joo. Eli oltiin, se keissi meni lyhyesti näin, että mehän oltiin Ostrobotnialla syömässä kaikki koko koulu ja sitten siitä nokka kohti Hietzua ja meitä oli 5 äijää, pysähdyttiin Atelier-nimiseen bariin tai ravintolaan, mikä oli siinä jossain matkan varrella ja otettiin yhdet juhlajuomat siinä ja todettiin, että hei, että olisiko tässä idea, että tavataan joka vuosi. Lähtöönhän se oli tosiaan niin, että yritetään tavata silloin lakkiaispäivänä ja monta vuotta se onnistukin, mutta sitten kun elämä heittelee sinne tänne, niin se on hiukan elänyt se. Mutta se mikä on aika kova juttu, että kohta 30 vuotta se on pitänyt. Elikkä koska me kirjoitettiin 93. 93. Että se on edelleen voimissaan tämä homma. Et joskus siellä on ollut yksi ukko pitämässä lippua Salossa, mutta parhailla hetkillä 5, että usein on tänä päivänä 4. No, ollaan me tänäkin vuonna nähty nyt sun tiluksilla. Joo, ja siis idis on vaan, että käydään vuoden jutut kuulumiset, että mitä kuuluu. Avataan vyyhti. Niin kuin me sanotaan. Sehän kuuluu kyllä ja se Pasi, sun hyvä bändikaveri, hyvä kaveri Pasi kuuluu. Keihäsen Ville kipittelijä ja taiteilija Nurgren vielä Bulgariasta. Siinä se viisikko on. Erikoinen viisikko. Mutta joo, tällä me päästiin hyvin avata, koska me nähtiin ekan kerran, mutta siinä on semmoista, mikä oli ennen niin tätä, kun mä tulin sinne, niin tässä on pitkä pätkä ja 74 syntynyt ja tietenkin sullahan on painolastina aina Arvin poika ollut. Onko se painolasti ollut vai onko se ollut hyöty vai mikä se on? No sitä keissiä mä oon, että siis tosiaan Arvi, tänä päivänä Vaari, eli kulkee ihan Vaarin nimellä meidän keskustelussa. Niin kyllä mä muistan, että siinä oli jossain kohti niinku teini-ikää tämmönen, että niinku kelas, tai jollain tapaa hiffasi, että faija on tuttu kasvo ihmisille ja päät pyörii, kun tuolla kadulla kuljetaan. Ja en mä siitä ikinä varmasti sen niinku suurempaa murhetta kantanut, mutta kyllä mä sen niinku huomasin, että faija on tunnettu. Niin, ja siis aikahan oli sama, kun ei ollut sosiaalista mediaa ja nämä TV-kanavat oli ainoat, jotka
Puhuttu jopa vähän niin kuin Loirinkin tapauksessa, että se kasvoi niin suureksi, kun tavallaan hänellä oli, että pelkästään nämä tietyt oli, että ei ollut muita medioita käytettävissä, niin tämmöisistä ihmisistä tuli sitten elämää suurempi. Siis faija niin kuin varmasti just se, että joka ilta, no ei nyt joka ilta, mutta siis useana iltana viikossa ilmestyi ihmisten olohuoneisiin 20-30. Suomen luotettuin mies. No tämmöinen titteli on Maarille langennut tai joskus annettu. Ja. Ei siinä mitään. Kyllä mä sen niin kuin muistan, että siinä jossain vaiheessa teini-ikä oli vähän semmoinen, että tarvitseeko jengi niin kuin ihmetellä ja pyöritellä päätä. Ja sitten kun faija oli vielä aika tämmöinen niin kuin, helposti lähestyttävä maanläheinen tyyppi ja sitten puhelias, niin kyllähän se niin kuin joskus jäi niin jutteleekin, että oli tämmöistä, mutta voin hyvin kuvitella, niin kuin, että ajat on kyllä silleen varmasti muuttuneet todella paljon tänä päivänä, kun tätä mediaa ja tietolähteitä on niin älyttömästi, niin tavallaan tilanne on hyvin erilainen, että en mä siitä koskaan niin kuin mitään traumoja saanut. En mä uskokaan, että siitä traumoja tuli, mutta just sen hetken erilaisuus ja se, miten nykyään ollaan esillä, mutta en mä usko, että kukaan uutisankkuri Faijas jälkeen jää niin kuin nimellä kenenkään mieleen. Siinähän oli se toinenkin äijä, mitä kukaan ei muista ikinä. No Heikki Kahilahan on ihan klassikko äijä, mutta aika muuttuu. Aika muuttuu ja nythän se käy katsoa poikien pelejä joka paikassa aktiivisesti. Jos mä ymmärrän oikein, niin tämä urheilu, eikö Fajalta tullut tämä urheilukin aika niin kuin, se on ollut urheilu lätkämiehiä? No totta kai, niin kuin, jos näin nyt niin kuin 50 kun rupeaa lähestyä, niin jonkinmoinen näkemys niin kuin rupeaa olemaan ja ymmärrys siitä, että miksi jotkut asiat menee jotenkin, niin kyllähän niin kuin meikäläisen kohdalla, niin totta kai niin kuin hyvin monen kohdalla on sen kodin merkitys semmoinen, faija ei ole millään muotoa voinut, koska mä niin kuin tässä niin kuin mietin, että sitten on tämmöisiä tapauksia myös, että tietyllä tapaa yritetään tehdä jotain juttuja, että jotain tapahtuisi. Kyllä. Ja haaveillaan jostain, mikä saattaa olla ihan utopiaa. Mutta mun kohdalla se on mennyt ihan varmasti vaan tämmöisen liikunnan riemun kautta, että faija on ollut innokas liikkumaan itse. Ja. Ei ole todellakaan ollut mikään niin kuin supersporttaja. Pelannut Saipassa kiekkoa A-junnuihin saakka ja sitten varmasti monia muita lajeja kokeillut myös, mutta ei ole niin kuin todellakaan sitä urheilutaustaa silleen, että tietäisi mitä se urheilumaailma on. Elikkä, vaan että on sitten halunnut vaan siirtää aktiivista elämäntapaa, johon liikunta liittyy, niin myös jälkikasvulle. Eli mun sisko harrasti ratsastusta aktiivisesti ja meikäläisellä sitten oli koko perheen harrastus oli laskettelu. Ja. Käytiin ja kierrettiin ja mulla oli sitten tosiaan lajikirjo aika laaja ja toki niin kuin sanottu, niin vanhemmilla iso merkitys. Faija jäädytti mulle jo Myllypuroon, mä olin 3-vuotias Myllypadon tielle siihen vanhan Dösiksen kääntöpaikalle, niin siinä asuttiin. Siinä oli Snadin hiekkakenttä, niin sinne faija duunas mulle ensimmäisen sun siinä? Myllypadon tie on meikäläisen ensimmäinen osoite. Et siitähän niin kuin esimerkiksi Myllypurin jäähalli on kivenheitto. Ja tavallaan niin kuin meikäläisen kohdalla varmaan merkityksellinen juttu. Tai sanotaan kiekkouran kannalta. Mutta siitä se lähti, että faija on niin kuin mahdollistanut tietyllä tapaa itsekin ymmärtänyt sen tässä vuosien varrella, että susta voi tulla hyvä pianosoittaja, totta kai, mutta kyllä siinä niin kuin, jos sulla on piano himassa tai käden ulottuvilla, niin se todennäköisyys, että susta tulee hyvä soittaja, niin kasvaa. Eli ihan sama, että sulle niin kuin, tavallaan lapsille, jos niille tarjotaan se mahdollisuus, on se sitten koripalloteline pihassa tai kitarahuoneen nurkassa tai mitä tahansa, eli mahdollistetaan se. Että se on tietynlainen kynnys, että jos esimerkiksi lähikenttä on vaikka muutamien kilometrien päässä, sinne ei välttämättä sit ihan niin helppoa mennä. Niinpä. Eli kyllä tässä niin kuin faijalla on meikäläisen niin kuin uravalinnalle, niin ei millään tapaa tietoinen,
vaikutus, että olisi ajatellut, että nyt tästä tuleekin NHL-pelaaja, niin. että nyt tehdään semmoinen, että sen takia jäädytetään toi kenttä tuohon. Ei, vaan se on ollut vaan niin kuin tämä liikunnan riemu. Pysyy poissa ongelmista, kun liikkuu jostain. No joo, varmasti jotain tämmöistäkin on siinä taustalla ollut, että parempi höntsätä kiekkoa kotipihassa, kun lähtee pyörimään kartsalla. Miten tämä tavallaan nyt ehkä jutellaan tästä vielä, muistan sillä kun omat pojat pelasivat silloin lätkää, mä kysyin sulta, että lätkä tai foodis, niin sähän sanoit ehdottomasti, että kumpaakin vaan niin kuin tasapäisesti mahdollisimman pitkään. Sä oot hyvä esimerkki itse siitä, että sä oot kaikissa lajeissa niin helvetin hyvä, mutta mikä se oli, eikö kuitenkin sä fudiksesta dikkasit paljon? Kyllä, niin kuin tuossa tulikin jo, niin. Kyllähän meikäläinen pelasi kaikkea, siis mä oon pelannut useampaa lajia kyllä. Saanut kokeilla ja... Mihin asti sä menit fudiksessa? A-junnussa oli mukana vielä, Valtin A-junnussa ja jääpalloa talvisin ja tää on niinku helppo sanoa, koska aika on silleen myös muuttunut hirveästi siinä että se on niinku hirveän helppo sanoa, että tee sitä, tee tätä, tee tota. Mutta myös sitten taustalla on ihan tämmöiset taloudelliset hommat, että anna 2 tonnia tonne, 2 tonnia tonne, että se on niinku silleen hieno sanoa, mutta kyllä mun mielestä niinku toimijoiden, ketkä noissa lajeissa on, niin pitää niinku mahdollistaa se kuitenkin, että jos siellä on joitain semmoisia, ketkä haluaa, niin ainakaan sillä nyt ei pidä rangaista. Tiedätkö, että sä oot jossain toisen lajin harrastuksessa, niin sen takia ei sit jätetä jostain pelistä pois, että kun et ollut eilen valmistavassa treenissä, niin se ei niinku saa olla. Et ymmärrän niinku lantin molemmat puolet, mutta kyllä mun niinku tämmöisiin niinku mottoihin kuuluu tämä, että mahdollistetaan se, että tehdään se toiminta semmoiseksi, että siinä, koska lajithan voi tehdä myös yhteistyötä. Kyllä. Eli mulle se on ihan sama, missä niinku valmennettavat pojat juoksee 5 kilometriä, se on ihan sama, että onko ne Puotinkylän Valtin paita päällä vai Vuosaaren Viikinkien paita päällä, että kohan ne tekee jotain. Kyllä. Et se on ollut, mutta ymmärrän nämä vaikeudetkin sen suhteen, että ei se helppoa, mutta meikäläinen paino tosiaan Aassa vielä futista ja on ollut mukana monessa, että koripallossa kävin Pantereissa kokeilemassa ja niin kuin sanoin, perheen kautta tuli laskettelua ja jääpalloa pelasin Helsingin IFK-riveissä ja tosiaan on tullut kokeiltua ja ehkä se mikä tässä kaikkein kivointa, että vaikka sitten ammatikseen tuli pelattua 20 vuotta, niin silti tämmöinen liikunnan kipinä into on jäänyt, että meitähän yhdistää tässä myös tänä päivänä liikunta, ja se tulee juoksun kautta. Et se ei ole niinku silleen tullut kilsat täyteen, joskin kropassa rupeaa olemaan kilometrit täynnä, että lonkka on siinä kunnossa, että tässä nyt ei ihan kaikkia taikatemppuja enää oikein pysty tekemään, mutta se, niinku, se palo sinne urheiluun ja liikuntaan, niin se edelleen on olemassa, vaikka kilsat ei ole tullut täyteen, vaikka 20 vuotta ammatikseen teki. Niinpä. Voiko sanoa, mä mietin sitä foodista, koska musta tuntuu, että Suomi oli niin lätkävetoinen maa silloin, että ne oli vähän outoja jätkiä, jotka pelasivat foodista, tai ne oli aina semmoisia harrastelijoita. Jos mä nyt vertaan vaikka Valtin toimintaa, kun mun omat pojat, ne ei tietenkään mihinkään korkealle mennyt, mutta se on jo täällä harrastuspuolella paljon ammattimaisemmin ohjattu, että ainakin se kirjo on isompi. Tuleeko se, musta silloin oli viisasta valita jääkiekko, koska siellä oli markkinoilla kiinnosti etupäässä jääkiekko, ja se oli paljon seksikkäämpi laji kuin foodies. Niin. Onko tässä mitään ajatusta? Joo, tietyllä tapaa varmaan näin, että en mä tiedä kultaako aika muistot, mutta jotenkin tuntuu, että, tai ei se, en mä nyt tämänhetkisen tiedon mukaan, niin ei se pelkkää haihattelua, että kyllähän niin kuin maapallon ilmasto on muuttunut ja tietyllä tapaa Suomi on mielletty kylmäksi pohjoiseksi maaksi. Ja niin kuin ainakin itse kun yrittää muistella, niin en mä muista lapsuudestani semmoisia
talvi, että tuleekohan lunta Etelä-Suomeen vai sataako vettä vai mitä. Että kyllä mä niin mun mielikuvissani niin lapsuudessa, eli silloin 70-80-luvulla, niin talvet oli talvia. Ja jotenkin tuntuu, että niin tämä on ehkä se, liittyen esimerkiksi tähän futikseenkin, että esimerkiksi meikäläisen muisto jalkapallosta talvella oli, kun pelattiin Vuosaaren Viikinkien riveissä talvisarjaa Myllypuron hiekkakentällä siellä ulkona, eli siinä kielikoulun, Itiksen kielikoulun ja Itiksen koulun välissä oli se hiekkakenttä, niin siellä pelattiin ja lunta oli ihan älyttömästi, ja muistan kun ajettiin takas Vuosaareen sieltä, ja siinä oli tuossa Itiksessä oli se Korpivaaran autoliike. Niin muistan kun katsoin -22 ja varpaat suli seuraavana päivänä. Tavallaan tämä niin kuin mainitsin jo tuossa aiemmin, että mahdollistaminen, että kyllä mä sanoisin, että esimerkiksi jalkapallon yksi niin kuin isoimpia juttuja Suomessa on, että kyllähän niin kuin olosuhteet on mennyt ihan älyttömästi eteenpäin. On tekonurmia, rupeaa löytyy lämmitettyjä tekonurmia, sä pystyt ympäri vuoden kentät vihertää, on tullut halleja. Ainoa halli silloin esimerkiksi, mitä mä olin, niin oli Myllypuron romahtava kupla, että se oli ihan ainoa, mitä tästä niin kuin läheltä löytyi. -20 sisällä. No siellä oli -20, mutta sentään katto pään päällä ja hiekkakenttä. Eli onhan nämä niin kuin fasiliteetit menneet ihan älyttömästi eteenpäin siitä mitä ja toisaalta taas sit, jos katsotaan sitä lantin toista puolta, niin kuin puhuttiin, että esimerkiksi talvet, niin nyt on ollut ihan ok, että on saatu joitain viikkoa, mutta jotenkin tuntuu, että niin kuin se sanotaan talvilajin esimerkiksi jääkiekko, tämmöiset luistelulajit, hiihto, niin ei ole enää millään muotoa itsestäänselvyys, että talvisin niin kuin niitä voi tehdä. Ja tavallaan sehän on se kaikkein tärkein juttu, että sä omalla ajalla pystyt tekemään ja menemään. Ja jos sulla ei ole sitä mahdollisuutta, niin totta kai se vaikeuttaa. Toki onhan jäähalleja tullut vaikka kuinka paljon ja kiekossakin on menty ihan mielettömästi valmennuksellisesti ja näin eteenpäin. Mutta futis on ottanut sanotaan isompia harppauksia tässä, että jos miettii sitä. Ja totta kai sitten myös näet, että suomalaiset pelaajat on tonne maailmalle menneet. Siellä on Litmaset ja Hyypiät suunnannäyttäjinä. Ja sitä kautta sitä tietoutta on myös ruvennut valumaan enempi tänne kaikesta valmennuksesta, systeemeistä, että miten asioita tehdään jossain muualla. Ja Suomi on nostanut kyllä tasoaan huimasti, mutta niin kuin sanoin, että tuossa saattaa olla jotain perää, että nämä niin kuin olosuhteet on muuttuneet niin paljon, että se on ollut otollista. No, sä otit juomaksi nyt kombucha. Jalkapallolle. Kombucha on kombucha. Hyvä valinta. Otetaan. Kovera. Tamminen. Mitä pitää kysyä, sit sä rupesit niinku lähestyä Jokereita, tai Jokerit alkoi sitten, mun mielestä 82 sä oot niinku liittynyt Jokereihin. Ketä, oliko idässä joku jengi, joka siirtyi, oliko jotain pelaajia, jotka meni samaan aikaan, vanhoja staroja, ketä sulta tulee mieleen, oliko samaan aikaan aloitteli sulla? Tämähän nyt niin kuin, jos palataan sinne 80-luvun alkupuolelle, niin sanotaan jääkiekon kenttäkin oli hyvin erilainen. Ja jos nyt mietitään näitä kahta niin kuin Helsingin jättiläistä, eli IFK:ta ja Jokereita, niin silloinhan tämä asetelma oli hyvin toisenlainen kuin mitä se on ollut. Eli silloinhan IFK oli, sanotaan vähän raflaavasti näin, mutta että oli Betre Folkin Svenska Talande, eli se oli niin kuin pikkasen se parempien jengi, ja Jokerit miellettiin, ja mä mietin sitäkin, että minkä takia se mielletään, no Aimo Mäkinenhän aikoinaan perusti Jokerit ja pisti pyörimään nämä kaupunginosakortteli, niin suuri osa joukkueestahan tuli kuitenkin itäpuolelta. Oli Lauttasaari mukana myös ja Jakomäkeen, mutta idästä oli Puosaarta, Puotilaa, Herttoniemeen, eli kyllä se Jokereiden toiminta niin kuin vahvasti asemoitui jo alkutaipaleella Itä-Helsinkiin, jossa oli paljon, oli niin kuin
populaa ja työläisiä. Ja tietyllä tapaa oli harrastajia ehkä sitä kautta sitten. Ja Jokerit miellettiin vahvasti niin kuin sitten tietyllä tapaa, että jos IFK oli se vähän niin kuin parempien jengi, niin tietyllä tapaa Jokerit oli sitten vähän se heikompien joukkue. Kyllä. Ja meikäläinenhän tosiaan 82 siis näissäkin on tietty sattuma aika paljon, että me muutettiin Myllypurosta Vuosaareen vissiin vuonna 80 about. Joo. Eli sitten kun alkaa koulut, niin tulee uudet kaverit ja uusi kaveripiiri, kaikki tämmöiset. Ja sitten tosiaan se meikäläisen kaveripiiri, niin siihen aikaan Vuosaari yksinkertaisesti vaan, niin se oli Jokerien värinen juttu. Et mun luokalla oli semmoinen Mäntsälän Jani. Ja. Ihan parhaita kavereita, asuttiin 150 metriä toisistamme ja kuljettiin kouluun aina kimpassa ja näin. Ja Jani oli Jokereissa ja sitten siitä se lähti, koska mulla oli niinku Fajan kautta, kun Faija taas sitten tunti Lallipartiset ja kaikki nuo IFK-starat, kun se oli Zoomin mukana pyörinyt tuolla hallilla ja tunsi näin. Niin me käytiin katsoa silloin vielä niin kuin IFK-pelejä, mutta sitten kun tosiaan Vuosaaressa tuntui, että kaikki on Jokereita ja Janikin sitten kysyi, että liittyykö Jokereihin, niin eihän siinä ollut vaihtoehto. Että mä just tsiikasin jonkun meidän vanhan ala-asteen tämmöisen, siis nyt ollaan 80-luvun puolivälin tietämillä, niin tsiikasin jonkun, me oltiin voitettu koulujen välinen mestaruus, niin tsekkasin sen joukkueen, niin siinä meitä oli melkein 10 Jokeria, sitten oli Kojon jätkiä, OKK:sta oli poikia, mutta ei yhtään IFK:sta. Et se vaan kertoi siitä, että esimerkiksi siihen aikaan Vuosaaresta, totta kai sielläkin varmasti niitä IFK-kannattajia oli, mutta että niin kertoo vaan mikä se asetelma niin kuin silloin oli. Et Itä oli kovin jokeripainotteinen ja IFK oli sitten enempi ehkä lännessä ja keskustassa. Niin Joo, se on hauska, koska ennen kuin moni ymmärrä, niin kuin mä itse oikeastaan rupesin IFK:t sitten kannattaa oikeastaan, jos mä sanon näin niin myöhäisenä, että mulla oli Tappara joskus, kun siinä oli siisti kirves, mutta sitten mä rupesin miettimään, että nyt se valikoitui jostain tiettyjen ystävien kautta IFK, piti tehdä valinta, mutta se historia, mulle sitä myytiin enemmän, että kun tuli nämä Jalliksen hallit ja muut, niin mä tartun siihen, että Jokerit on porvarijoukkue ja IFK on duunarijoukkue. Koska mä en tiedä mihin se, mutta se oli jotenkin markkinoitu siltikin, vaikka se oli just toistepäin ollut tosi pitkään, niin kuin sä sanot. Sittenhän tietenkin tuli, kun hallit tuli Pasilaan ja muuta, sittenhän se oli yö ja päivä se ero, että tuolla siihen oli helppo silloin mennä tavallaan semmoisen, että me ollaan vähän huonompia aina. No oltiinhan me aina huonompia, kun me hävittiin, mutta Joo, mutta eihän IFK-seurana huonompi, että IFKhan on klassinen joukkue ja ei mulla ole tavallaan semmoisia vihaa ollut koskaan, eikä myöskään tietyllä tapaa mulla IFK on semmoista hirveän pahaa vihaa tai kaunaa edes tullut, koska silloin 90-luvulla tosiaan IFKlla oli menossa vähän niin kuin tommonen matala lento ja silloin oli 2 kukkoa tunkiolla 90-luvun puolivälin tietämillä, se oli Jokerit ja TPS ja siitä tuli tämmöinen iso juttu, mutta siis tänä päivänä jos kelaa, niin IFKhan on hieno perinteikäs seura ja se mitä mä arvostan, niin tästä puhuttiin tästä monilajisuudesta, että IFKllahan on lajikirjo aika laaja, että siellä on käsipalloa ja jääpalloa, yleisurheilua, vaikka mitä futista ja tosiaan on. Että tavallaan toivoisin, että tämmöisiä seuroja, joissa on mahdollisuus harrastaa useita lajeja saman merkin alla, niin olisi erittäin toivottavaa ja näin, mutta että ei siihen varmasti tähän IFK-Jokerit suhteeseen tuli iso muutos, kun Hartwall Areena, mikä Helsinki Halli se nykyään onkaan, niin tuli ja silloin tietyllä tapaa kun esimerkiksi otetaan nyt vaikka, että oltiin IFK ja Jokerien pelaajien kanssa saman katolla Nordiksella, niin päivittäin tavattiin, juteltiin, vaihdettiin kuulumiset ja oltiin kavereita myös kentän ulkopuolella ja tuttuja.
kun taas sitten kun lähdettiin erilleen, niin tavallaan nyt toinen oli tuolla potrossa ja toinen tuolla potrossa. Se niin kuin sai aikaan myös lieveilmiöitä, mikä sitten johti erinäisiin episodeihin. Mä oon esimerkiksi just tästä Saarisen Simppa IFK-legenda oli tuossa valmennuksessa mukana ja pari vuotta puljattiin tuolla poikien kanssa, niin sitä on niin kuin puhuttu just, että eihän silloin ollut ikinä mitään. Niin tämmöisiä pelit pelattiin kovaa, mutta seuraavana päivänä kun nähtiin hallilla, niin ne jäi sinne kaukaloon. Samalla hallilla treenasitte. Niin, että just, että sitten kun tavallaan tämä kauna syntyi ja sitä tehtiin, ja sitten kaikki jotkut Pave oli myrkkyä meille, ja se oli jotenkin niin kuin tosi nerokkaasti rakennettu. Se oli hyvää markkinointia. Et sen jälkeen, kun Jokerit lähti liigasta, niin mulla tuli kyllä surullinen olo, koska mulla ei ollut oikein enää semmoista niin kuin tosi henkistä. Se oli tosi tärkeä se derby-homma. Joo, no mä en tietenkään oikein tolle puolelle en ole niin kuin päässyt, kun en ole sitä IFK-vinkkelistä osannut niin kuin ajatella, että millaisia fiiliksiä tämä Jokereiden poislähtö on todellisuudessa aiheuttanut. Itse niin kuin miettii enemmän sitä Jokereiden vinkkelistä ja tosiaan 8 vuottahan Jokerit tuolla itärajan toisella puolella puljas ja kyllä mun niin kuin siinä alkuun oli, että tämä on ihan mielenkiintoinen homma, mutta kun vuodet kuluu ja näin ja tavallaan niin jälkiviisaus on helppoa. Mä edelleen on sitä mieltä, että mun mielestä se urheilullisesti oli niin kuin hyvä juttu. Niin. Mutta kyllä se etääksi jäi. Siis silleen, että mä voin kuvitella fanin vinkkelistä, että siihen on vähän, totta kai sulla on se oma jengi siinä, mutta sitten kun vastustaja on Vladivostok tai joku ihan jostain, mistä tahansa niitä tulikaan tuolla, niin siihen on varmaan vaikea saada semmoista tietynlaista kipinää. Ja sitten tavallaan toikin vielä, että kun... No ihan se on Hankonen ja Ilkka, jotka on Vladivostokissa. Joo, että siihen on tietyllä tapaa niin kuin varmasti niin kuin vaikea osittain päästä messiin, koska esimerkiksi tuommoisen fanikulttuurin yksi niin kuin varmasti tärkeimpiä juttuja on vieraspelireissut. Kyllä. Ja tavallaan niin kuin, siinä niin kuin Jokereiden niin kuin tässä alkupolullahan, ja kai siinä jonkinmoista saatiin aikaan, oli tämä Helsinki-Pietari, eli SKA ja Jokerit, että siinä olisi niin kuin semmoinen pariskunta, minkä välillä voisi ruveta kipinöimään. Ja varmasti näin olikin, mutta tietyllä tapaa, että kun fanien semmoinen juttu, että lähdetäänpäs nyt tonne Omskiin tsiigaan vieraspeli, että se meni varmaan aika hankalaksi. Niin jollain tapaa se jäi niin kuin itselläkin vähän etäiseksi, mutta edelleen sanoin, että hyvää lätkää kyllä siellä pelattiin ja näin että Sä olit niinku vikakauden vielä katsoin, niin silloinhan sä olit nyt niinku se, sä olit Jokereissa vielä silloin 08-09. 0910. Mikä silloin oli tilanne Jokereissa? Pelattiin SM-liigaa ja tarina loppui siihen, että pudottiin puolivälierissä Tapparalle ja se oli siinä meikäläisen pelit sitten. Että mä 18 vuotta pelasin ammatikseni, joista Jokereissa 9 vuotta. Mä kiersin maailmaa ja 3 kertaa palasin sitten aina piipahtamaan. Että aina palasin niin kuin lintu palas kotipesään, voi sanoa. Mutta joo, jälkeenpäin jos kelaa, niin meikäläisen niin kuin se ensimmäiset 4 vuottahan oli ihan niin kuin jossain toisissa sfääreissä, että niin kuin miettii, että 4 vuotta. Me voitettiin 3 mestaruutta, hävittiin Tepsille 1 finaalisarja ja sitten nykyään on CHL, mutta siihen aikaan oli joku Eurooppa-kuppi, mihin pääsi niin kuin mestarijoukkueet. Niin sitten voitettiin 2 Eurooppa-kuppia vielä. Kyllä. Eli 4 vuoteen niin kuin tietyllä tapaa lautanen tuli aika tyhjäksi. Oli varmaan niin kuin meikäläisellekin vähän, kaikki kunnioitus tämmöisiä kavereita, ketkä pelaa satoja otteluita samassa niin kuin miljossa samassa sarjassa, mutta mulle oli niin kuin jotenkin, en tiedä onko sitten luonteessa vai missä, mutta tuntui, että haluaa nähdä enempi ja mennä. No toki ei sitä alkuun tietenkään miettinyt näin, mutta uran loppupuolella niin päätöksiin, mihin mennään, niin varmasti vaikutti myös se, että hei, että tuollahan voisi ollakin aika mahtava käydä. Esimerkiksi nyt otetaan vaikka
Salzburgiin. Niin just. Ihan törkeä hieno makea kaupunki. Niin. Eikö se kuitenkin se melkein, mitä te voitit, ettekö te voittanut siellä? siellä? Itävallan mestaruus voitettiin toisaalta, finaali hävittiin ensiksi, mutta niinku tämmöisiä valintoja, niinku, siis mä olin 9 vuotta Jokereissa, pelasin niinku pääsarjatasolla ja sitten oltiin 3 vuotta Pohjois-Amerikassa, että on nähty niinku, sielläkin tietyllä tapaa ääripäät. Dallas ei ollut todellakaan mikään kiekkokaupunki, mihin alkuun mentiin, että siellä oli niin kuin, oikeastaan mikään ei viitannut jääkiekkoon. Kun taas sitten toinen seura, mihin kaupattiin, on Montreal, mikä on taas kiekkoilun mekka. Niin siellä taas sitten lätkä on pikkusen eri asemassa. Niin kuin Pohjois-Amerikassa 3 vuotta, sitten oltiin niin kuin, jos nyt haluaa verrata sitä esimerkiksi Jokereita, mihin minä aikoinaan liityin Itä-Helsingissä, tietyllä tapaa tämmöinen työläistalkoohenkisyys, niin se oli jotenkin sitten jonkinmoinen paluu siihen, kun me valittiin perheen ja myös siihen kuului hyvän ystäväni Tiilikaisen Jukan. Saatiin sumplittua mun sopimukseen pykälä, että tämä mun sopimus ei Söderteljen kanssa, mikä on täysin työläiskaupunki Tukholman kupeessa, ihan älyttömästi suomalaisia muun muassa aikoinaan, tai suomalaistaustaisia sanotaan näin, eli aikoinaan on lähdetty sinne, siellä on Scania isot tehtaat ja on lähdetty, siirryttiin sinne, eli me mentiin perhe rouva pääsi duuniin, koska seura niin kuin pystyi tarjoamaan sen vaihtoehdon, mikä varmasti paino vaakakupissa on lekuri, ja se pääsi sinne Söderteljen sairaalaan hommiin, ja tosiaan siihen pakettiin kuului tämä niin kuin kaveria ei jätetä, että me Tiilikaisen Jukan kanssa sovittiin, että olisi tosi makea, että päästäisiin kimpassa pelaamaan, ja mulla oli tosiaan, se oli vielä erillinen lappu. Ei jumala. Mä muistan, että tämä sopimus ei tule voimaan ennen kuin Jukka Tiilikainen on tehnyt sopimuksen myös. Eli kaverille myös. Kyllä. Ja olihan tämä loisto homma. Me saatiin dilkattua silleen niin kuin parhaat kaverukset. Päästiin samaan jengiin ja 2 vuotta huiskattiin siellä. Miten se meni se Södertelj? No Södertelj, niin kuin mä sanoin, että me palattiin tavallaan sinne, että se oli todellakin niin kuin underdog, eli altavastaaja. Niin kuin oli just noussut Elitserien siihen aikaan takaisin ja odotukset ei ollut. Kyllä me on naureskeltu silleen, että kyllä se oli niin kuin niiden aikojen Minardi. Eli ei ollut mahdollisuutta menestyä, mutta viihdyttiin tosi hyvin ja kivasti. Ja tietty tommonen, tiedätkö, kun sulla on vähän niin kuin rupusakki siinä, niin se mitä niin kuin se onnistumiset ja nää saa aikaan, kun sieltä rupeekin nousemaan, niin mä olin 3 vuotta Söderteljessä, niin ei me kertaakaan päästy pudotuspeleihin, mutta ei kertaakaan jouduttu karsimaan, mikä on taas Ruotsissa mun mielestä hieno homma, että siellä on sarja auki ja todellakin sillä on merkitystä, että miten sä pärjäät, niin 3 kertaa oltiin 9. Ja sitten tosiaan näistä ulkomaan vuosista vielä oli sitten 2 vuotta Salzburgissa, eli nyt ollaan 3 vuotta Pohjois-Amerikka, 3 vuotta Södertelj ja 2 vuotta Salzburgissa ja sitten vielä vuosi ennen kuin palattiin viimeisen kerran himaan, niin oltiin Leksandissa, mikä on hyvin todella klassinen ruotsalaisjoukkue. Eli menee mihin tahansa Ruotsissa Leksand pelaamaan. En tiedä, se on niin kuin koko Ruotsin jengi. Eli siellä on niin kuin Leksand-faneja ihan kaikkialla. Eri kaupungeissa. Eri kaupungeissa. Meet mihin tahansa, niin sieltä joka mestasta löytyy sinivalkoisia. Ja se oli ihan hieno kokemus sekin, että oltiin Taalain maalla keskellä Ruottia. Siellä on punaisia puutaloja, kylä täynnä ja Leksand on pieni, olisiko siinä joku koko alueella ne pikku kylät yhteensä niin 15 000 ja siellä kuitenkin on iso halli, missä on 7 tonnia yleisöä sitten. Niin se on oma juttu, se, että niin kuin tavallaan tulee mieleen Sotkamon Jymy Suomen pesäpallosta joskus aikoinaan, kun oli tuhansia ihmisiä katsomassa. Kyllä. Että siinäpä ne mun niin kuin nämä, ja en mä tiedä johtuuko se meikäläistä, mutta kyllä me niin kuin kaikkialla viihdyttiin. Totta kai me ollaan vaimonkaan käyty läpi ja mietitty, että esimerkiksi Salzburgin vuodet ei ollut tietyllä tapaa ehkä kaikkein helpommat, kun ei ollut mitään tukiverkostoa. Meillä oli 2 pientä lasta ja sitten vielä vanhimmalta pojalta
katkes reisiluukissa siellä ja oli kaiken näköistä tämmöistä pikku häslinkiä, niin ne oli ehkä sitten ainakin jollain tapaa niin kuin, vähän niin kuin raskaammat vuodet, joskin siellä sitä jeesas, kun pelejä ei ollut ihan mielettömästi. Mutta paljon sai kiertää ja näin jälkikäteen niin ei sieltä hirveän montaa päivää kyllä en vaihtaisi pois. No varmasti. Sulla on aina kuitenkin, mä muistan, että sulla on aina ollut kämppä idässä, Vartsikassa esimerkiksi, missä niin kuin, että sä et ole tavallaan muuttanut oikeastaan mihinkään sillä, kun jotkut, no en mä tiedä, jos sä olisit saanut joku 10 vuoden jonkun ison NHL-diilin, niin ehkä se olisi eri juttu, että olet koko ajan vähän niin kuin liipasimeen, mutta sä oot aina niin kuin, sulla on ollut hima täällä, mihin niin kuin palata. Hima taas. Niin. Joo, ei siinä, no varmasti näihinkin tietty vaikuttaa hirveän monet, mutta vaimo on myös Itä-Helsingistä, joskin Hakaniemestä lähtöisin, mutta kuitenkin on niin kuin asunut pitkän sivun. Et siinäkään ei tullut tämmöistä, että toinen tulisi jostain muualta ja vaatisi, että hei, eikö me voitaisiin sitten mennä tonne. Et meille niin kuin Itä on ollut luontainen juttu, eikä meillä ollut mitään tarvetta. Et meikäläisen polku on siis Myllypurosta Vuosaareen, Vuosaaresta Vartsikaan ja sieltä sitten on niin kuin kolmas tönö, missä nyt pidetään majaa ja ollaan ihan tyytyväisiä oltu siihen, että siellä ollaan. Tietenkin se on jännä aina susta musta niin kuin, nyt on uran jälkeen ja sitten sä vaan niin kuin heittäydyt ihan normaaliksi. Mä oon vaan tässä niin kuin, nykyään teen remppahommia ja coachaat mun poikia ja tämmöistä, niin kuin, että ei ole niin kuin, sä vaan oot ja tietenkin perhe vaatii hoitamista ja oot ottanut siitä nyt, mutta sä oot jotenkin täällä idässä on semmoinen, että täällä ei kukaan ole niinku, yritä ikinä olla toistaan parempi, vaan täällä aina muljahdetaan sitten, että täällä on mun mielestä niinku tosi vähän semmoista leijutusta ja siksi täällä on niin mukava että jengi niinku, säkin nautit siitä, että sä voit olla, sun ei tarvitse niinku enää ehkä puhua jostain sun lätkäjutuista, vaan sä voit nykyään puhua ihan enhän mä koskaan nyt niin isoksi pelaajaksi noussut. Et se niinku varmasti tässä vaikuttaa myös, että en mä niinku tietyllä tapaa koin olevani siellä niinku hyvä lenkki useassa joukkueessa, missä olin mukana mutta mä puhun esimerkiksi niin mä käyn katsoa teillä on Pyhäyriänä teidän bändi. Se mikä maailman kunnianhimoisin bändi on ollut ikinä ja äijä on kuitenkin pitänyt sen tärkeä. Paljon te olette nyt 14 levyä on tehty. Joo, niitä on, siis nämä on just näitä sattumia, mitä matkan varrelle osuu, että mekin tosiaan muutettiin Vuosaaresta Vartsikaan ja mä olin 12. Joo. No sitten totta kai, niin kuin vaikka etäisyys siinäkään niin kuin, ei ole kuin se muutama kilometri, tiedätkö, että Lahden toiselle puolelle. Mutta sitten kuitenkin kun koulut vaihtuu, niin kaveripiiri vähän muuttuu. Ja harrastukset on myös semmoinen, mikä tietty vaikuttaa sitten, että kenen kanssa vietät aikaa. Niin kyllähän niin kuin esimerkiksi näillä kaikilla on valtava merkitys. Esimerkiksi ihan suoraan vaikka Pyhäyrjänä. Se on edelleen tämmöinen meidän autotallibändi, että ei me olla sieltä ikinä sen niin kuin, että meillä on WhatsApp-ketjussakin niin sittenkin billboardiin, että se on meidän huumori, että ei me olla niin kuin koskaan niin kuin muuta, että se on ollut tämmöistä kivaa harrastetoimintaa kaverien kanssa. On ollut se juttu ja Mutta se olisi jännää, kun mä käyn välillä katsoa, että olette jossain joku paikallisen räkälä nurkkahuoneessa ja te vedätte se setin, siellä on joku 5 katsojaa, mutta se äijä vetää DDR-paidas siellä ja kaikki, että siinä on jotenkin niinku musta makea henki, siksi mä dikkaan just, että on pidetty niinku itänä ja sit sä vaan tuut takaisin ja sä jatkat näitä asioita ja tuntuu, että sulla on ihan tosi jees olla. No joo, siis en mä tiedä, jokainenhan meistä on jonkinlainen ja asiat muuttuu, mutta mä just esimerkiksi tuossa vähän aikaa sitten niin luin Knopflerin veljeksestä, eli Mark Knopfler, itse asiassa veljeksillä ei ollut hirveän hyvät välit ja näin, mutta enemmän mä luin sit, mitä Mark Knopflerille kuuluu nykyään, niin jätkä varmaan mikä voisi todellakin täyttää uima-altaa fyrkalla ja mennä polskimaan sinne, niin
sanoi, että hänestä niin kuin on kaikkein makein juttu, että voi mennä paikalliseen kuppilaan ja lukemaan lehteä, että hän ei niin kuin tiedä, ei hän halua nousta. Et se on tyyppikysymys. Kyllä. Niin kuin, ja en mä tiedä, totta kai siihen niin kuin vaikuttaa moni asiat, varmaan meikäläisen tämmöinen. Mä en ikinä, niin kuin, mä en koe, mä tiedän, että kyllä mä jonkun verran tienasin, mutta että mä pelasin siihen aikaan kuitenkin vielä esimerkiksi Pohjois-Amerikan NHL:ssä, että tämmöinen niin kuin täytemies, niin mä menin ihan niin kuin minimillä. Toki hyvä rahahan se oli sekin, että jos mä 3 vuotta siellä sain olla, niin kyllä kaverit naureskeli, että he saa veivata Chirran rattiin tässä useamman vuoden ennen kuin saman verran saa tehtyä fyrkkaa, kun taas sitten miettii, kuinka tärkeä duuni esimerkiksi nykypäivänä vissiin pelastushenkilö on ja kuinka tärkeä duunia tekee, kun taas sitten jos miettii ammattiurheilija, niin sehän on tietyllä tapaa tämmöinen pelle, mikä esiintyy. Mutta että meillä mutsi on ollut kuitenkin semmoinen niin kuin kirstunvartija lapsuudessa, että sieltä on jäänyt tämmöinen, että pitää laittaa pahan päivän. Säkin olet varma, sullekin on varma, muista laittaa pahan päivän varalle vähän syrjään. Ja että mä oon laittanut pahan päivän varalle ja silleen saanut sen niin kuin. Mä muistan samaan aikaan, kun mä mietin, kun te menitte sinne, esimerkiksi Kanalahti oli silloin, Jere oli losissa ja sitten se tuli aina takaisin ja silloin oli aikamoinen, silloin oli paljon niin kuin sanotaan, silloin oli riahkaammat juhlat kuin sulla, mutta just tätä mä tarkoitan, että tietyllä tavalla nykyiset pelaajat, niin nehän tienaa ihan törkeitä määriä, mä en tiedä miten perustuu, mutta jotenkin välillä tuntui sillä, että joku jätkä sai niinku kolikoheitolla, niin sai jonkun hyvän diilin ja se sai rahaa ja sitten se ei ollut välttämättä kuitenkaan niin olla nähty tätä polkua, että se ei ollut välttämättä niinku tyytyväinen, että meillä on niinku Jantusia ja just Jere ja muita, että niillä on siltikin paha olla, vaikka niillä olisi miljoonat tilillä. Voi olla, että ei tee. Joo, sen verran mä oikaisen että niinku, se on tietty mielikuva, mikä ihmisille muodostuu, mutta loppupeleissä niin esimerkiksi Suomen, jos lyödään kaikki ammattiurheilijat, niin eihän niitä hirveän montaa oikeasti ole, ketkä rikastuvat sillä todellisuudessa. Kyllä. Eli oliko jossain vaiheessa laskettu, että noin 1000 ihmistä vuosittain kaikista liikunnan harrastajista saa niin kuin urheilusta ammatin Suomessa. Kyllä. Et niitä on jotain vähän toista tuhatta. Niin. Ja niistä kuinka moni rikastuu, koska ammattilaisurheilijan vissiin raja, onko se 11 vai 12 000 euroa vuodessa. Niin sillä nyt ei vielä kivitaloa rakenneta, jos sä tienaat sen verran, vaikka sut mielletään ammattiurheilijaksi. Eli kyllä se prosentuaalisesti on aika vähän, ketkä sitten tienaa niitä kivitaloja. Mutta niin kuin sanoit, että se on se mielikuva. Että kun sitten media tykkää tarttua. Sitten meillä on jotain, niin kuin sanotaan nyt lätkästä Selänne ja jotain tämmöiset, jotka on sitten todellisia megastaroja, niin sitten se ero vielä siinä niin kuin tavallaan Juhan, nelosketju Juha ja siellä, niin se on niin kuin älytön. Mä ajattelin, niin kuin, en mä tiedä miten kyvyllisesti menee ja mistä se on kiinni, missä sä pelaat, mutta niin kuin, sitten kun ajattelin, että siellä pikkumarginaalissa syntyy tommonen ero, että siellä pystyy joku erottumaan vielä, niin kuin, että ne on niin paljon parempia. Se on musta jännä. Joo, kyllähän siihen aina tietty on sattumaakin. Niin. Hirveästi, että osuu tietyt palikat kohdalle, sä onnistut tossa ja tossa sä saat mahkun, pystyt käyttämään, toisella menee nivunen. Niin. Ja niin kuin sanottu, kyllähän niin kuin kaikessa muussakin, mistä tahansa lähdetään liikkeelle, niin kyllähän niitä, ketkä ylöspäin pyrkii, niin on vaikka kuinka paljon. Niin. Eli että kyllä mä sanoin, että niin kuin ammattilaisurheilu se on raaka maailma. Ja vielä nyt tavallaan Suomessa nämä niin kuin urheilun harrastaminen ollaan kuitenkin aika pikkuhiekkalaatikolla, sit jos mietitään maailmalle. Ja tosiaan laji kuin laji, niin halukkaita on ja ovat valmiit tekemään mitä tahansa. Että ihan samahan se on bisnesmaailmassa missä tahansa, että kyllähän siellä ollaan valmiita kampittamaan kaveri, kun paikka tulee, jos se edistää sitten omaa juttua. Et meikäläisen tietyllä tapaa mä oon sitä kelannut, että ehkä semmoinen luonteenpiirre, mä olin vähän liian kiltti. Et sitä kelannut jälkeenpäin, varsinkin ne Pohjois-Amerikan vuodet, koska sinne oli ruuhkaa. Ylöspäin oli ruuhkaa, että sinne oli. Et mä olin ehkä liikaa semmoinen
joukkuepelaaja ja mietin sitä, että mä en ollut valmis, tiedätkö, että jos on yksi pelipaikka ja tuossa on sun paras kaveri siitä jengistä ja yksi paikka, niin sun pitäisi tylysti vaan yrittää tehdä kaikkensa, että se kaveri ei saa sitä. Niin jotenkin, siitä on toki aikaa paljon, mutta tämmöinen mielikuva mulle jäi, että mä en niinku oikein siihen niinku ihan no niin, mutta se on sama, tiukkaan raakaan ammattilaispeliin. Että sä haistat sen saman paikan, että tunnen tuon, että musta se olisi vittumasta ajatella, että jonkun takia sä saavutat jonkun jutun, että sä just sen eväät sen mahdollisuuden, mutta näin se saatana menee ja sitten se on kuitenkin tavallaan just, niin kuin sanot, kiltille ja herkälle ihmiselle, niin se on niin kuin kova paikka, että sitä peliä ei jatka. Et mä huomasin aikana, kun oli Raksa-hommat, että ne, jotka kusetti niin kuin eniten ja sanoi vaikka, teki diilejä, että me tehdään halvalla tämä remontti, mutta sitten mä tiesin heti, että se on ne lisätunnit, mitkä lyödään sen halvan remontin päälle, ja ne oli valmiit tappeleen niistä lisätunneista vaikka rosikseen asti, niin sillä teki, että siellä oli se tietty ihmistyyppi, joka pystyi niin kuin härskisti käyttämään sitä hyväksi, niin se on samanlainen rakenne. Että. Joo, kyllä mä niin kuin uskon, että näin se on, ja niin omakohtaisesti voin sanoa, että urheilussa niin ehkä nyt ei ole semmoisia kusettajia silleen, mutta että peli on kovaa. Kyllä. Ja sun pitää pystyä sitten niin kun, ja siinä on vielä tietty, jos miettii urheilua, niin sun kroppas on sun työkalus. Niin. Et kun siihenkin tulee kaiken näköisiä kolhuja. Ja sun työkalu on nyt paskana. No ei se nyt ihan, kyllä tässä nyt vielä nitkutetaan, mutta kyllä niin kuin vuodet ovat kuluneet ja ne ovat myös kuluttaneet, että tosiaan kyllä mun niin kuin tänä päivänä jollain tapaa niin harmittaa se, että just nyt tällä hetkellä niin kuin ei pysty ihan kaikkea tekemään. Niin. Että lonkka on siinä kunnossa, että tekonivelleikkausta tässä joutuu ihan vakavissaan miettimään lähivuosien aikana, mutta kyllähän nyt vielä painetaan tässä muutamat maratonit. Niin paljon sä juoksit nyt, me oltiin Hampurissa, paljon se nyt meni? Se oli aika hyvä. Siis se oli ihan niin kuin sanotaan tuohon, meikäläinen on saanut tuolla meidän juoksupiirissä, mikä on siis, mainittakoon se nyt tässä tosiaan, mikä meitäkin yhdistää, Lellin kumahdus. Lellin kumahdus on tämmöinen juoksukerho ja ollaan tosiaan toistakymmentä vuotta jo kierretty yksi maratoni vuoteen ja siinä on toistakymmentä tyyppiä, ketkä niin kun, joku pääsee, joku ei aina ja nyt esimerkiksi viime vuonna Hampurissa oltiin, niin kyllä itsellä niin kuin silleen tosiaan tämä koneen ruostuminen vaikuttaa siihen, että jos aiemmin meikäläisen lempinimi oli Vankkel, eli se meni ja puksutti tiettyyn kohteeseen ja mulla oli, siis mä juoksin hyvin tasaisesti sinne 3.15, 3.20 väliin, useamman, siis oliko joku vuosi silleen, että mulla oli ero oli niin kuin 8 sekuntia. Että se oli niinku hyvin. Se on hirveä siis ja siihen mä väitän, että mulla oli niinku selkeä vielä tietoisuus siitä oma urheilijatausta, että mä tiesin tasan tarkkaan, että mä oon nyt tossa kunnossa, että kun mä tohon lähden, niin mä jumpsutan sitä ja siitähän se tuli se vankkeli. Mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että tällä hetkellä vankkelin toinen tela ei ole siinä iskus, että mentäisiin. Et nyt oli esimerkiksi vankka ajatus, että alle 4 tunnin. Niin. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, kun tässä on paljon hyviä kavereita myös, Keihäsen Ville, pikku Ville, mikä tuossa meillä on ryhmässä ollut vuosia mukana, niin Ville kanssa on juossut aikoinaan 2.22, niin nyt lähdettiin ihan niin kuin vakavissaan juoksemaan alle 4 tuntiin. Niin. Ja päästiin, mutta se oli näin se menee. Mutta yhtä kaikki siis se juoksuhan on noilla reissuilla niin kuin se pakollinen paha. Niin. Et nytkin me päästiin Tsiikassa Paulin himamatsi ja fani katsomaan, ihan järkyttävä hieno tapahtuma. Et ollaan niin kuin liitetty tähän juoksemiseen niin tämmöinen mukava yhdessäolo. Ja sitten ollaan yritetty vielä melkein niin kuin järjestään päästä johonkin semmoiseen mestaan, missä esimerkiksi käytäisiin katsoa futismatsi. Nythän meillä on Manchesterin ajatuksena keväänä. On, kyllä. Toivottavasti saadaan ilmut sisään. Mä menin saatana lupaa sen, että mä oon
Joo, se Maran nyt, että nyt jos mä juoksen sitä, niin sit mä tiedän tuon sun tuijotuksen, niin mä treenaan sitä varten. Että oltiinhan me tuossa portaaskin vähän rykiin, että kyllähän tähän liittyy hyvä kaikki tämä liikkuminen on niin tärkeää. Äijä on liikkunut koko elämänsä ja saanut siitä hyvää oloa ja saanut liksaa. Ja mä oon vasta huomannut tässä vanhoilla päivillä, mä oon unohtanut, että mitä ne pihapeleistä hikoilut ja muut, niin tosi makea juttu vaan, että on päässyt niin teidänkin mukaan. Tosi makea tiimi ja just vähän nykyään tekee elämää sillä, että miettii, että okei, no tällä viikolla juoksee parikymmentä kilsaa ja ehkä käy sitten sunnuntain portaista. Tosi mahtava juttu, että kaikki pystyy oikeastaan muuttaa elämää, jos tulee semmoinen fiilis. Niin se Rockykin sanoi, että niin. I can change, you can change. Hei, niin. Onko meillä jotain tässä vielä? Haluatko pureutua? No ei, siis tuossa kun päästiin tuohon Rockiin, niin tähän lapaseenkin syltty Stallone on lyönyt hanskaa. Kaikkea sitä sattuu, joo. Eli otetaan vielä siis sieltä NRistä, onko sulla jotain semmoisia hauskoja muistoja, tavannut jotain tyyppejä, mitkä tavallaan tuli tämän johdosta? No just näin, että Sylvester Stallone. Itse John Rambo. Itse John Rambo ja mitä kaikkea, niin Rocky Balboa. Niin oltiin aikoinaan silloin, kun pelasin Montrealissa, niin Koivun Sakke sai olisiko se ollut Rita Tainolalta pyynnön, että Renny Harlin on tekemässä elokuvaa Montrealissa, jossa muuten tehdään paljon elokuvia. Montreal on vissiin tämmöinen elokuvan tekokeskus. Niin että Renny Harlin haluaisi lähteä Saken kanssa illalliselle ja tarjota. Ja Sakke sanoi, että itse eihän kyllä sinne yksin lähde, Juha, et lähde messiin. Mä sanoin, että lähdetään syömään ja mentiin johonkin tämmöiseen kuuluisaan ravintolaan, missä julkikset käyvät. Eli meikäläinen. Sakkehan siinä kaupungissa oli aivan eri asemassa, mutta meikäläinen ihan täytemies. Niin mentiin ja Rennin kanssa siellä sitten tavattiin ja niin kas kumman niin siellä yhdessä vähän tämmöisen sohvan nurkassa nojatuolilla istui itse. Kuminaama. Se oli jotenkin tuntui, että se oli käynyt jossain naamankiristys leikkauksessa, just kun se oli ihan oli niin kuin nahkakirein. Ei mitään, sieltä se hello, how are you? Tuli ja vedettiin. Se mikä niin kuin muistikuva oli, että sen niin kuin pienuus oli, että se ei ollutkaan mikään niin kuin... Siis ne on kaikki, kun mä muistan, että Planet Hollywoodia, eikö ne kaikki Arnoldit, niin siellähän... Niin joo. No tämä Arnold on sitten toinen, tässä tullaan siihen, mutta siis Montrealissa tervehdin Syltty Stallonea ja sitten oltiin aikoinaan Lehtisen Jeren kanssa Dallasin aikaa. Niin. Oltiin Vancouverissa. Joo. Pelireissulla ja mentiin johonkin kenkäkauppaan nähtävästi kulutettu aikaa ja pyöritty, kun ei mikään kaupoissa pyöri ja muuten on. Niin sieltä kuului sitten, no, this is not good. Ja mentiin kurkkaan, niin iso arska. The machine builds the air. Run. Niin joo. Ihan sattumalta. Ei. Arnold Schwarzenegger. Mitä sä teet? No ei, kurkattiin ja matka jatkoi, ettei ihan siinä. Ei me käyty, sillä oli kengän sovitus kesken. Ja että kyllä siellä niille ei pelkästään vaan, että kyllähän matkan varrella on tullut kaiken näköisiä. On, ja just kaiken näköisiä ihmisiä tavattu. Ja... Sulla on niinku tuhansia storeja, mitä jää nyt kertomaan, mutta ne on just tosi pieniä, hyviä. Aina nauretaan, niinku, miten urpoa tämä maailma on. Ne on sellaisia pieniä, hyviä yksityiskohtia, mitä kyllä. Vaikka muista, kun sä lopettelit silloin uran, niin eikö se ole joku tämmöinen, että sä jäit sä niinku työttömäksi työnhakijaksi silloin ensimmäisen kerran elämässä. Niin mikä siinä oli joku, että sulle tarjottiin töitä? Joo, siis tämähän oli ihan, että siis pelaajayhdistys, mikä on siis yhdistys, mikä on ihan sama kuin mikä tahansa niinku tämmöinen työpiirien tukijärjestö onkaan. Niin jääkiekkoilijoilla on Suomen jääkiekko ry. On niinku yhdistys meidän takana, mikä sitä auttaa ongelmissa ja jeesaa kykynsä mukaan, niin sieltä tuli ihan selkeästi, että jos jäätte niin kuin kauden jälkeen
työttömäksi, ettekä saa uutta sopimusta, niin te olette täysin niin kuin oikeutettuja menemään sossuun ja ilmoittautumaan työttömäksi työnhakijaksi. Ja sinne, jos sä paat hakemukseen, että haen SM-liigan paikkaa, niin välttämättä hirveästi ei sitä kautta tule. Niin. Mutta näin toimittiin. Mäkin muistan, että hattu kouraa ja mietin toki, että kehtaako tässä mennä. Niin. Mutta sitten ajattelin, että perhana, kyllähän tässä nyt on veroja maksettu niin paljon, että jos joku euro saadaan takaisin, niin fine. Ja laput täytettiin mutta sittenhän tämä, että eihän niinku, tämä kuvio mene, että sä ihan tosta vaan voit, niinku, vaikka ehkä tämmöinen mielikuva on, että nostetaan kaikki, mutta siellä oli ihan selkeää ainakin meikäläisen kohdalla, että sitten rupesi puhelin soimaan ja tosiaan, kun siinä piti jotain täyttää, että mitä hommia, niin mäkin laitoin liikunta-ala, sitten olisi varmaan semmoinen, mistä, että jos hommia löytyy. Niin tarjottiinko mulle tämmöistä iltaisin tapahtuvaa punttisalien siivoamista. Eli punttiksen siivoaja oli alaan liittyvä. Niin mä totesin, että kyllä tämä vähän vaikeet on, että meillä on kuitenkin 3 lasta ja rouva on iltaisin välillä duunissa, että en mä silloin pysty kyllä millään. Niin. Sitten se rupesi siinä niinku näyttämään, että kyllä tässä niinku, että jos sä sanot liian monta kertaa, että en mä tota ota, niin silloinhan ne potkaisee sut sieltä pihalle, niin siinä vaiheessa niinku, kun rupesin sitä hommaa kelaa, niin mä ajattelin, että mä voisin tässä niinku pistää vaikka oman puljun pystyyn ja semmoinen pulju on pystyssä edelleen. Eli olen tänä päivänä yrittäjä, niin kuin sanoit, mä teen remonttihommia ja erinäisiä rakennuksia ja olin mä pitkään tuolla Ylen radiopuolella, eli Faijan polkua tietyllä tapaa, joskin totesi, että televisio mulle ei ole mitään hinkua, eikä ollut niin koskaan, että Faija on ehkä meidän perheestä käyttänyt ne tunnit täyteen. Eli olin radiossa sitten kiekkoasiantuntijana melkein 10 vuotta kiekkokierroksella. Ja sitten olen tosiaan remppahommia tehnyt, rakennusjuttuja erinäisiä. Ja niin kuin mainitsit, niin paljon on ollut poikien mukana, joskin pojatkin kasvaa tässä. Kyllä. Perheen vanhin poika on nykyään Kuopiossa jo 2 vuotta ja keskimmäinenkin sai tuossa ajokorttia pelaa kiekkoa Jokereitten riveissä, niin ei tässä enää niin kohta rupeaa olemaan Faijalla aikaa tehdä jotain muuta. Niin. Mitäs meinasit en tiedä, mitä isona rupeaa, en ihan tarkkaan vielä tiedä, mitä rupeaa tekemään. Siis on kysytty, mutta mun mielestä se valmentaminen ja se on tietyllä tavalla, älä vielä vastaa mitään, mutta sä voit dumaa sen, mutta se on ollut siistiä nähdä, mitä sä, esimerkiksi mä katson, mitä sä oot mun poikia valmentanut, että sulla on ollut sellainen hyvä kannustava tyyli. Joukkueen laajassa sellainen yksilöllinen, että tossa on hyvä toi sulla ja tällä. Onko sun mitään hinkoa valmentaa joskus? Joo, siis onhan tätä tietty käynyt läpi. Ja niin kuin sanoit, että kullakin valmentajalla on oma tapansa toimia näin. Mutta mä kyllä niin kuin yksi tämmöinen vahva niin kuin vihje, motto alalle pyrkiville on, että innostu ja onnistu. Niin. Eli kyllä niin kuin siihenkin hommaan pitää heittäytyä. Kyllä. Toki mä ymmärrän, että on hyvin erilaisia ihmisiä, että välttämättä joku ei ole semmoinen, että osaa touhuta lasten kanssa tietyllä tapaa, että vetää sitä omaa linjaa, joka voi olla todella hyvä ja täysin oikea. Ei siinä ole mitään, mutta itse mä oon niinku kelannut, että olisiko musta valmentajaksi ehkä tietyllä tapaa mutta sitten taas en mä kyllä siihen olisi niinku valmis lähteä, että niin kuin sanoin, että mä olin tuossa myllyssä 20 vuotta ja siinä on esimerkiksi semmoinen, että sä et välttämättä pysty valitsemaan, mihin mennään seuraavaksi, vaan että okei, tuolla olisi nyt mahku. Aivan. Niin maisema saattaa vaihtua. Että meilläkin oli rouvan kanssa, me laskettiin, että meillä oli oliko meillä 9 vuoden aikana niin 10 eri kämppää, kun silloin muutettiin. Että sanotaan, että muuttaminen, että jos muuttaminen on jollekin ihmiselle iso stressi, niin sanotaan, että tuossa ammatissa se karis veke, että niinku siitä ehkä parhaana osoituksena oli viimeinen vuosi ulkomailla, kun mä olin Leksandissa ja oli jo niinku aika monta kilsaa takana, niin mun vaatekaappi, mä en ole mikään Giorgio Armani millään muotoa vaatetuksen kanssa, että
dikkaan tämmöisestä hyvin arkisesta vaatetuksesta, niin muistan vain, että Leksandissa mulla vaatekaapissa oli 2 hyllyä ja siinä oli kaikki vaatteet, mitä mulla oli. Ja hyvin pärjäs. Eli ehkä sä perään esimerkiksi jotain alusvaatteita, kalsareita tarvii kuin muutamat ja yhdet on pesussa, yhdet käytössä ja pari varoilla kaapissa. Ja ihan sama paito ja tämmöistä, että niinku tämmöinen hirveä niinku kuluttaminen ja nääkin niinku miettii tänä päivänä, jos kelaa niinku tätä, niin kyllähän aika paljon skeidaa on kaiken näköistä, millä varmasti voisi niinku tehdä jotain viisaampaakin. Aika vähällä pärjää ja se niinku vuodet opetti, että esimerkiksi Leksandin vikavuosi, mitä oltiin, niin hyvin meni. Ja mutta valmennukseen, niin tästä valmennuksesta kun puhuttiin, niin en mä kyllä siihen oravan pyörään olisi valmis lähteä, kun siinä voi tosiaan tulla potkut minä hetkenä hyvänsä ja sitten just näin. Pitäisi, varsinkin jos se olisi vielä perheen leipä siitä kiinni, niin meillä roolit vaihtui 2010, rouva pääsi, Kati hoitaa raflaavasti sanottuna, niin kantaa ruoan pöytään tänä päivänä. Ja mä sitten olen tosiaan tässä poikien kanssa ollut paljon ja jokaisen pojan valmennuksessa mukana ja niitä tuntejahan ei kukaan laske. Kyllähän niitä tulee kymmeniä viikossa ja hemmetin tärkeää duunia, että näin mä oon sen itselleni perustellut, että on niinku äärettömän tärkeää kasvatuksellista hommaa, mitä kaikki toimijat tuolla lasten oli se sitten liikuntaharrastus tai kulttuuriharrastus tai mikä tahansa niin tekee, että eihän sitä tekisi, jos siinä nyt ei olisi mitään niinku. Totta kai oma lehmä ojassa silleen, että omat pojat harrastaa, mutta sitten taas kun kelas, niin kyllähän siinä pystyy omaa sitä tietotaitoa, mikä meikäläisenkin lätkästä on kertynyt ja ylipäätään urheilusta, että eihän mun valmentaminen pelkästään rajoitu jääkiekkoon, vaan ollut mukana futiksessa ja sieltäkin nyt on jonkun verran taustaa, mutta että eihän niinku fysiikka sinällään, totta kai lajeissa on eri vaateet, mutta eihän se tämmöinen tietynlainen peruskivi muutu miksikään. Että yksinkertaisesti, jos sä oot hyvässä kondiksessa, niin asiat on aika paljon helpompia. Samoin se on maratonin juoksu. Että jos sä oot kunnossa, niin se juoksu on helpompaa, jos sä oot huonossa kunnossa, se on vaikeampaa. Mutta että lätkä, futis, mä oon ollut jääpallovalmennuksessa mukana, jääpallon maalivahdin valmennuksessa muun muassa korona-aikaan. Olen vetänyt lacrosse-harjoituksia, vaikka mitä. Mutta se vaatii, että sinne heittäytyy ja innostuu siitä hommasta. Kyllä. Koska tässä on outoja, kun mitäs nyt, no tietenkin kaikki niin kuin Söderholmit ja just IFK tää nyt vielä. Jokinen oli musta oudoin vielä, että mistä mä niin kuin itse sanotaan, mun tuttavuus perustuu just näihin IFKI 97 aikoihin, mestaruusaikoihin, sekavia aikoihin, mutta en koskaan ajatellut semmoisesta persoonasta, ja sillä Ulosannilla voisi tulla niinku valmentajaa. Ja nyt en ole tarkoitus, mutta mä oon niin tosi yllättynyt, miten iso arvostuksen Ollikin on saanut niin nopeasti nyt. Että mitä se tekisit tässä? Niin, ei, kyllähän on jo, Jokisen Olli on tehnyt tuolla Pohjois-Amerikassa niin sitä määrätietoisesti. Niin. Että sehän on omat akatemiat sun muut siellä ja kouluttanut itseään valmentajana. Niin. Kyllä se on sen vaatinut Ollilla ja Ollilla on myös taustalla iso elämänmuutos. Niin on, ja varmasti haluaa käyttää aikaansa viisaammin kuin läträämiseen. Ja no Söderholmin Tonihan on taas sitten itse asiassa mun vanhempien kummipoika. Eli tunnen valkopäisen, joka valkoinen tukka on kadonnut jo vuosia sitten Tonin päästä. Mutta siis, mä tunnen Tonin ihan lapsuudesta asti ja tietyllä tapaa, niin että ehkä tänä päivänä ei ymmärretä, että Toni esimerkiksi valmentaa Saksan maajoukkuetta. No, mä ymmärrän sen. Siellä on 80 miljoonaa ihmistä ja hänet on valittu siihen hommaan, että aika iso posti. Ja voi olla muuten tietyllä tapaa vähänkään Tonia tuntien, niin silloin kuitenkin jenkkitaustaa, se on ollut opiskelija yliopistossa siellä ja hoitanut nämäkin hommat kunnolla, niin että kun mietitään, että kuka voisi olla seuraava esimerkiksi Pohjois-Amerikkaan, niin Söder voisi olla semmoinen, mutta siihenkin vaikuttaa niin moni homma. Ja mainitsit Karalahden Jere, niin Jerenkin tunnen erittäin hyvin, että oltiin armeijassa samaan aikaan ja pelattiin vuosia maajoukkueessa oltiin. Sitten taas niin kun miettii, että mitä Jerellekin on nyt viime vuosina tapahtunut, niin paljon hyvää. Hyvä on Tsiikas nyt se oli jossain Suomi-Ruotsin tapahtumassa, niin loistavassa kunnossa. Joo, hyvä niin.
Hyvä niin, koska polkuja on monenlaisia. Ja toki nämä sitten halutaan aina nostaa esiin, mutta onhan tuolla noita surullisiakin juttuja, kun peliura loppuu. Kyllä. Niin millä sen ajan täyttää. Just niin. Ei olekaan sitä kaveripiiriä. Aivan. Ja et se ei ole ihan helppoa, mutta niin kuin meikäläisen kohdalla niin meillä roolit vaihtui, että mä jäin koti-isäksi ja vaimo palasi duuniin. Se on vähän samanlainen, mä haastattelin, juttelin jonkun tämmöisen fysiakouluttajan kanssa, se sanoi niin kuin palomiehistä, että palomiehet, ne on myös semmoinen tiivis jengi, ne pitää huolta niin kuin toisistaan ja itsestään, ja niillä on tärkeä duuni. Mutta sitten kun niillä loppui niin kuin joku 5-vitosena niin kuin se poikkeuksellisen aikaisin vähän niin kuin lätkäpelaili, niin se äijä sanoi, että palomiesten siitä joku niin kuin 10 vuotta, niin ne kuolee. Et suurin osa, niin kun ne ei enää joudu liikkumaan, niille ei mitään kannustinta, niille on niin kuin tavallaan joku merkitys on mennyt niin kuin samanlainen. Musta se oli aika huolestuttavaa, että jos olet niin 10 vuotta on niin keski-ikä, kun se jäät eläkkeelle 5-vitosena. Mä en tiedä, nyt tästä on varmaan... Mun mielestä palohenkilöiden, pelastushenkilöiden, niin. Sitä ja sitähän on kritisoitu myös kovasti ainakin niin niiden tyyppien keskuudessa, kun se nostettiin johonkin yli 60, niin se on niin kovaa hommaa joku savusukeltaminen, että ei perhana siihen enää niin kuin sulla on. Mutta se, että se sama, että sieltä puuttuu se steppi, niin kuin mikä lätkäpelaajalta. Niin kuin mainitsin tuossa aiemmin, oli tämä pelaajayhdistys, niin ne niin kuin valmistaa pelaajia siihen uran jälkeiseen aikaan ja tarjoavat apua koulutusta jo pelinuran aikana. Kyllä. Koska yksi sellainen esimerkiksi iso homma on tämä, että kun peliura loppuu ja sitten ruvetaan miettimään, että mitäs mä oon tehnyt, kun sä rupeat jotain CVtä täyttämään, niin ehkä vieläkin tänä päivänä sitä niin kuin ammattiurheilua se ajatellaan, että se ei olekaan ihan niin kuin normijuttu, koska esimerkiksi sieltä tuli, että siitä pitää olla ylpeä tietyllä tapaa, että sä voit panna siihen CV:seen, olin ammattiurheilijana 10 vuotta. Ja koska moni ei siihen pysty, että se vaatii niin paljon sen sijaan, että laittaisi, oon mä nyt pelannut lätkää 10 vuotta, vaan se pitää niinku tuoda esiin, että hei, siinä maailmassa ei ihan jokainen pärjää. Ja tietyllä tapaa, mutta niin kuin sanottu, että tämä on asia, mihin tänä päivänä varmasti kiinnitetään ammatissa kuin ammatissa toivottavasti huomiota, että kun se eläkeikä tulee, niin sä et putoakaan, tai sanotaan kun ura loppuu vaikka urheilijalla, että olisi sitten joku plan B. Kyllä. Varmasti ihan sama homma eläkepäivien varalle, että on jotain sisältöä sitten. Niin nämä on tärkeitä hommia ja hyvä, että niihin kiinnitetään huomiota. Hei, nyt sulla on jo kiire, nyt meidän pitää lopettaa. Minä kiitän Johan, oli hienoa. Kiitos, että sain olla mukana ja tosiaan seurataan mielenkiinnolla, mitä tässä niin urheilurintamalla kuin tyrnirintamalla tapahtuu. Loistavaa, kiitos. Yeah.